varsinaiseen teemaan, eli automaatioon, ja tästä tulen käymään läpi, miten me ollaan täällä palveluportaalilla saatu kustannussäästöjä ja tyytyväisiä työntekijöitä ja saatu tämä onboarding ja offboarding projekti, tai siis niin kuin prosessit hallintaan. Ja kuten olette voinut lukea lehdistöstä, niin meillä on tänä vuonna tämä 1000 henkilön rekrytointi päällä. Ensimmäinen 500 pumpsi kiertue on jo käynnistynyt. Se kulkee nimikkeellä, muistaakseni, Autotehtaan sankarit volume 2. Ja on radiomainontaa, et cetera. Me ollaan myös Valmeta Automotivella niin ennätysjahdissa. Viime vuonna tehtiin tuotantoennätys, 90 000 autoa, ja kasvu jatkuu. Jos tätä lähtötilannetta vähän peilataan, niin meillä oli sellainen tilanne, että meillä oli paljon järjestelmiä, ja ne oli hajallaan, ja jotain oli integroitu, jotain palveluntarjoajiakin meidän niin kuin prosesseihin, mut semmoinen läpinäkyvyys puuttui. Ja tietysti sitten, kun oli paljon järjestelmiä, niin tämä kehitys oli myös hajautettua, ja manuaalista käsittelyä, service deski katsoi jotain sähköpostilaatikkoa ja teki jotain tiketöintijärjestelmää, joka sitten eskaloitiin jollekin muulle palveluntarjoajalle. Ja se kokonaiskuva oli huono. Ja sitten oli vähän tämmöistä järjestelmälähtöistä ajattelua niin kuin tämän prosessilähtöisen sijaan. Ja meidän tavoitteena oli se, että me saataisiin läpinäkyvyys ja pystyttäisiin tarjoamaan työkalut sinne, ketä niitä tarvitsee. Ja sitten niin kuin se, kun ne esimiehet siellä soittelee ja ne tarvitsijat, että missä se mun AD-tunnus on tai miksen mä voin leimata tässä niin kuin työaikapäätteessä tai mä en pääse tästä ovesta sisään. Niin että me saataisiin se niin kuin hanskaan. Ja tähän oli niin kuin pakko mennä. Et meillä oli service deskissä, niin kuin, meillä räjähti myös näiden rekrytointien niin kuin kautta, niin kuin se tikettimäärä kuukaudessa kohos niin kuin dramaattisesti ylöspäin, kun tuli semmoista, missä mennään nyt. Mä tiedän. Jossain luennolla mä kuulin, että on ollut semmoinenkin yritys Suomessa, että AD-tunnuksen saaminen kesti 4 viikkoa uudelle työntekijälle. Niin, no, meillä se ei kestänyt 4 viikkoa, mutta siihen meni niin kuin päiviä. Ja saattoi palaa se viikkokin. Ja tämän takia me lähdettiin miettimään sitten ihan uutta näkökulmaa. Ja aika pian meille tuli sitten niin kuin selväksi, että me tarvitaan niin kuin joku tämmöinen yhden pysähdyksen taktiikka. Ja mistä me voidaan tarjota informaatio, läpinäkyvyys, niin kuin koko prosessia, että me voitaisiin automatisoida niitä palveluntarjoajia, servicedeskiä niin kuin siten, että tämä homma olisi läpinäkyvää. Ja myös se tarvitsija saisi jotain informaatiota sitten, niin kuin, että missä mennään. No, me lähdettiin sitten Efecten kanssa liikkeelle tässä projektissa. Ja lähdettiin tätä ESS-portaalia implementoimaan. Ja vietiin sinne niin kuin meille tärkeät asiat. Ja mä tuun myöhemmin siihen, mitä meillä kaikkea siellä on. Mutta me saatiin niinku tämän näköistä aikaiseksi, ja tämä on kyllä niinku parantanut ja laskenut sitä niinku kyselyjen niinku tasoa, ja nyt ihmiset niinku pystyy hoitamaan niinku kaikki yhdestä luukusta. Siis tarkoitan kaikki nämä IT-jutut.
Alright. Eli mitä me käytännössä tehtiin, niin me vaihdettiin niin kuin IDM-tuote toiseen. Ja siinä projektissa me keskityttiin henkilön pääsyoikeuksien hallintaan ja myös laitteiden, puhelinten, incidenttien, service requestien, tämän tyyppiseen niin kuin asioihin. Ja tämä ei niin kuin rajoitu pelkästään meidän omaa henkilöstöä, mitä tuossa oli nyt nuo lukemat. Meillähän on aika paljon niin kuin tämän kokoisessa yrityksessä yhteistyökumppaneita, jotka meidän on niin kuin pakko luvittaa meidän järjestelmiin niin kuin asianmukaisella tavalla. Ja tässä me toteutettiin sit se yhteistyökumppanien pääsyoikeuksien hallinta myös. Ja tästä IDM-sisällöstä, niin meillä on tiettyjä vaateita myös Daimlerin suunnalta. Eli miten me hallitaan. Meillä on käytössä Daimlerin päämiehen sovelluksia, ja meidän täytyy niin kuin niitä hallita niin kuin asianmukaisesti. Ja meidän yrityksessä korostuu tämmöinen tietoturvallisuus ja yleensä niin kuin tietojen suojaaminen. Autoteollisuudessa voitte kuvitella, minkä tyyppisiä asioita voi tapahtua, jos me niin kuin lanseerataan jotain tulevia automallien tietoja niin kuin ulos ennen aikojaan. Se on hyvinkin vahingollista niin kuin yhteistyölle. Tämän tyyppisen asian niin kuin hanskaamiseen on päivänselvää, että tarvitaan ohjelmisto. Excelillä se, no en sano, etteikö se onnistu, mutta se on erittäin työlästä ja haastavaa. Ja tässä on sitten sitä setupia, mihin me sitten päädyttiin, ja tämä paletti saatiin käyttöön tuossa noin ennen joulua viime vuoden vaihteessa. Ja meillä on käytössä, näkyykö tämä mihinkään? Ei tämä toimi näköjään, tämä pointteri. Okei, mutta me ollaan integroitu tämä Effecten tuote meidän HR-järjestelmään. Me saadaan sieltä tiedot päättyneistä työsuhteista, tulevaisuudessa alkavista työsuhteista ja muutoksista niin kuin siinä niin kuin masterdatassa. Ja me syötetään se tänne Effecten identiteetinhallinnan myllyyn, ja siellä meillä on sitten niin kuin, meillä on siellä tuotekatalogit, meillä on workflowt, tekniset implementoinnit, meillä on raportointi, eri rooliajattelua, siellä on segregation of duties, eli tämmöiset vaarallisen työyhdistelmien hallinnat. Ja nyt kun me ollaan tässä automation trackillä, niin meillä on myös tämä provisiointi, automatisointi. Kato, nyt pointeri toimii. Eli tässä on kaksisuuntainen nuoli, ja tämä Active Directory on meillä niin kuin tosi tärkeä juttu. Me ei itse asiassa kosketa ollenkaan käsin siihen AD-tunnukseen enää, vaan kun esimies on tehnyt sen pyynnön, niin se AD-tunnus syntyy automaattisesti. Eli se on automaattiprovisioitu. Ja samalla, jos sille uudelle työntekijälle tai olemassa olevalle työntekijälle on pyydetty meidän operatiivisiin järjestelmiin jotain rooleja, niin me provisioidaan myös, mitkä on AD-ryhmäpohjaisia, niin se provisiointi tapahtuu täysin niin kuin ilman, että kukaan tekee mitään manuaalioperaatioita. Ja tämä on niin kuin säästänyt servicedeskien tiketteissä huomattavan määrän. Nyt te näette sitten, täällä on SAP-järjestelmää, on Fleximia. SAPiin me ollaan tehty täsmäytysliittymä, jolla me täsmäytetään meidän niin kuin ERPin roolitukset vastaamaan identiteetinhallintaa. Siitä jää jälki, audit traili on kunnossa. Fleximissä me tuotiin
meidän yrityksen kaikki työ- ja seurannan sekä tuota kulunvalvonnan kohteet initial loadissa sisään. Meillä on niin kuin karkeasti ottaen eri tasoisia pääsyoikeuksia tiloihin. Meillä on, no, voin sanoa leikillisesti, lentävä autoprojekti, niin sinne ei kaikki tietenkään luonnollisesti pääse. Ja sitten on, niin kuin, on kanttiini, no sinne pääsee sisään. Ja me hoidetaan tällä Effecten identiteetin hallinnalla tämän portaalin kautta näitä kaikkia asioita. Plus sitten muita juttuja vielä. Mutta mennään eteenpäin. Eli käyttöliittymä on roolipohjainen. Tämä roolipohjaisuus tarkoittaa sitä, että me tarjotaan esimiehille, tehdastyöntekijöille, administraattoreille, etc. roolipohjaisesti nämä toiminnot. Ja se, mitä tässä valikossa näkyy, niin, ja mitä tämä näyttää, niin se muotoutuu sen roolipohjaisuuden perusteella. Sitten meillä on niin kuin raportointia, on niin kuin incidenteistä, service requesteistä, näistä workflowsta, kuinka kauan niin kuin tekninen toteutus kestää, ja me sparrataan sitä niin kuin sisäisesti meidän organisaatiossa. Eli näistä toiminnallisuuksista kertakirjautumisella. Meillä on tässä portaalissa tällä hetkellä Suomi ja Englanti toteutettu. Saksasta on kovasti niin kuin keskusteltu, mutta se on jäänyt siihen keskusteluasteelle. Sitten meillä on näihin laitteisiin liittyvät pyynnöt yhdessä paikassa ja läpinäkyvästi palvelutarjoajiin suuntaan, eli meillä on työasemat oheislaitteet, puhelimet oheislaitteet, sitten meillä on tämä on yksi niin kuin tärkeä osuus, tämä tehdaslattia IT-laitteet. Eli meillä on niin kuin tehdaslattialla kaiken näköistä mobiilihärveliä, Mercedes-Benzin niin kuin tuotantokäyttöön, ja mikäli niitä rikkoutuu tai tarvitaan uusia akkuja, niin ne hoidetaan tämän kautta. Sitten tässä toteutettiin myös tämmöinen uusi kanava. Meillä ei ollut chattia servicedeskin kanssa ennen tätä, nyt on. Ja se on tähän hektiseen maailmaan, kun ollaan ajauduttu, niin se on varsinkin niin kuin uusille työntekijöille, niin se on niin kuin hyvin suosittu kanava tämmöiseen nopean kysymyksen esittämiseen ja asioiden ratkaisuun. Sitten incidentit ja service requestit, häiriöt, palvelupyynnöt ja nämä käyttöoikeuspyynnöt sovelluksiin, järjestelmiin, tiloihin, työaikapäätteisiin. Ja työkulkujen hallinta ja automaattiprovisiointi. Tällä hetkellä projektista toteutettiin automaattiprovisiointi AD:hen, mutta meillä on suunnitelmissa niin kuin jatkaa sitä niin kuin tiettyjä operatiivisia sovelluksia lisää. Tuossa on vähän niin kuin, kun mä mainitsin siitä Excelistä, että asioita voidaan Excelissä tehdä ja nyt on Excelistä tullut uusi versio, että enää ei ole se, mitä se oli, se 65 000 riviä rajoituskaan, mutta kun me otettiin käyttöön, niin meillä oli identiteettejä ton verran ja tuossa on kumppani-identiteetit. Tuoteluettelo. Siis niin kuin tämä on se tuotetarjoama, mitä me tarjotaan roolipohjaisesti niin kuin loppukäyttäjille tai esimiehille, niin siellä oli noin 350. Siellä oli ihan niin kuin, oli meidän operatiivisia sovelluksia, tilat ja työaikapäätteet ja verkko ynnä muuta. Ja lähtötilanteessa meillä oli tuommoinen vajaa 30 000 assignmenttia, mutta sekin on niin kuin kasvanut kovasti. Ja tämä suorituskyky, me kuviteltiin, että meillä on tämmöisiä kuukausittaisia pyyntöjä on luokkaa 1400. Ja nämä workflowt sitten niin kuin generoi sähköposteja
tuommoinen 5000, mutta tämä on niin kuin räjähtänyt kyllä aika rankasti. Lähinnä niin kuin meidän rekrytointien ja ynnä muiden niin kuin myötä. No sitten tästä ratkaisusta, tässä näkyy sitä Valmet Automotiven, eli se, miten se on siellä, niin kuin, tämä on intranettiin integroitu, ja tuota, käyttäjät pääsee sinne sitä kautta, ja tuota, roolipohjaisesti mennään, ja tähän me käytettiin aika paljon aikaa, jotta me saataisiin se niin kuin tämmöisen meidän kokoiselle organisaatiolle helppokäyttöiseksi. Tämä helppokäyttöisyys korostuu meidän yrityksessä siinä mielessä, että niin kuin, kun meidän tuotantoluvut on niin kuin 100 000, ja sitten jos me tehdään niin kuin 3 vuorossa 6 päivänä viikossa autoja, niin te pystytte tekemään sen laskutoimituksen, mitä se tarkoittaa päivässä. Ja sitten jos meillä on niin kuin asemat, paikkoja, N-kappaletta, niin se tarkoittaa, että yhdellä asemalla niin kuin auto viipyy alle 3 minuuttia. Ja siitä tulee tahtiaika. Ja sitten me niin kuin mietitään sitä, että jos meidän 3 minuutissa täytyy saada niin kuin liimattua etulasi ja takalasi autoon, ja tehdä vielä laaduntarkastukset siihen päälle, niin me ei mitata siellä solun sisällä enää niin kuin sekunneissa niitä operaatioita, vaan me mitataan teemuissa niitä. Ja teemu on sekunnin 28 osa. Tämä ajattelu on niin kuin kaiutettu myös tähän käyttöliittymään, että niin kuin sun pitäisi selviytyä täällä niin kuin helposti, jos sun pitää hakea hitsaamon leimauspäätteeseen niin kuin tehdä pyyntöä. Mä haluan leimata pilarin H20 kyljessä olevalla päätteellä. Niin me ollaan niin kuin tuotteistettu se, ja tämä käyttöliittymä, niin kuin me sitä vähän tyypattiinkin, niin kuin, ja nyt me ollaan päästy sille levelille, että se on käytettävä. Eli ja tätä kautta me pidettiin tietoiskuja, ei me lähdetty kouluttaa mitään pitkiä kursseja. Ja se on suunniteltu käyttäjäystävälle yhden luukun periaatteella. Siellä on olennainen tieto ja sähköpostiin tulee myös olennaista tietoa, ei mitään semmoista, mitä se käyttäjä siirtää niin kuin roskapyttyyn. Ja tämä automaatio palveluntarjoajien kanssa, niin se takaa meille parempaa palvelutasoa. Ja tämä monimutkaisuus, meidän tuotteetkin on monimutkaisia, mutta se vaivannäkö palkitaan, kun se automatisoit niitä prosesseja. Ja se on niinku pakollista niinku siihen kompleksisuuteen niinku perehtyä. Ja sitten kun tämmöistä järjestelmää lanseerataan niin kuin yrityksissä, niin siihen tukeen kannattaa panostaa ja niihin pyyntöihin, mitä kannattaa olla herkkänä sen organisaation kanssa ja olla responsiivinen, jotta se saadaan niin kuin stabiloitua. Jees, eli me lanseerattiin tämä ESSI-portaalin, ESS tulee Effect Self-Service -sanoista, ja me puettiin se tämmöiseen niin kuin miellyttävään niin kuin, intuitiivisuuteen, ja me ollaan niin kuin lanseerattu sitä näin, että se auttaa selviytymään IT-viidakossa. Me vältetään niin kuin keskustelemista niin kuin kolmikirjaimisella lyhenteellä. Ja me ollaan siihen tuotteistukseen pantu paukkuja,
että se käyttäjä niin kuin tietää ihan tasan tarkkaan, mitä tämä tarkoittaa, kun sä poimit ostoskoriin tavaraa. Jotta ne pyynnöt olisi jo sellaisia, ettei siellä tulisi hylkyjä siinä hyväksyntäprosessissa. Kiitoksia.